käytöstapoja. Olkaa hyvä. On paljon onnea. Haluut sä turpaas? Mitkäs noi on? Aina. Mä oon hankkinut tällaisen juopponen okulaarit. Ja katso nyt. Kevon Nopsanella yksilöterapia. Sinne selittää, sä oot jäänyt kiinni jo! No kyllä se aurinko paistaa risukasaakin. Meidän täytyy ruveta käymään toiletissa. No, mun pitää ruveta persuksiin. Paketti hiivaa. Paljon sä sitten yleensä oot voittanut? No, mä panostan aika maltillisesti. Pitkältihän kysymys on tästä liikakiloista. Kyllä tällainen rahatukko nostaa tunnelmaa. Eduskunta on se. No, paljon sinä sitä on? Mä en tiedä. Ettes yhtään häpeä. Kokenut veikkaa, joka ei kovin usein tommosiin potteihin. Mäkätät. Mitäs sanot? Räilet. No enkä. Sä No niin, Seppo. Hiljaa! Minä tarjoan. Jaa, kiitosta vaan. Mä en tiennytkään, että täällä voi voittaa hoive. No harvemmin tommosella kertoimella juoksevat koneet mitä Alaikäiselle. Teki. Oli se hyvä, että toit mut tänne. Ei mun ollut tarkoitus lyödä Tania, mutta... Et voi olla tosissas. Ajattelet sä tosiaan noin? Älä... Siis Seppo, ajattele. 5 eurolla. Isosta suppilosta. Ulkomaalainen. Ja nyt me lyödään rahoiksi. Koska on seuraava lähtö? Pakkaa tavaras heti! Kokemuksen perusteella voin sanoa, että Pakkaa tavaras heti! voitolla. No meinaat sä, että aikuisena ihmisenä mä irtisanon itteni. Mä tarkoitin vaan, että Pakkaa tavaras heti! No minkä ihmeen takia? kun ne sinne tulikin. Sun kannattais nyt vihdoinkin nauttia siitä, kun sun onnes on kääntynyt. Jätkät, hei! Täällä ei tapella, minkä ulos tappelemaan! Ja 5 euroa takaisin, näin, ole hyvä. Hei, otetaan sille. Päivää, hauska tutustua. Miljoona ruusua. Sä ymmärrät tasan tarkkaan, mitä mä tarkoitan. Ja tässä. Ota tää. Sämpylä ja nopsan. Kato, mä kävin samalla kaupalla. Ne kukaan ei ole oikeeta. Mä kerroin Paulalle kaiken. Ja sä olit ollut mua kohtaan koko päivän niin innoittavaa. Ihastuttavaa. Ja te olette hieman humalassa. Sä oot pilannut mun maineen. Toivottavasti sä nyt oot tyytyväinen saavutukseesi. Tuu nyt peremmälle oven edestä nöykkäämästä. Onkohan tää sen neuvosen tukiryhmä? Anteeksi. Tania. Haluut sä turpaas? No hei, mitä väliä? Mitä mä sanon? Voit sä antaa mulle 5 tonnia? Todella viisas päätös, teidän ylhäisyys. Niin paha kohmelu. Siinä on sulle toi heppa. Ai, kiitoksia. On minäkin aika ketku, kun jätän Lassen yksin makaamaan. Juokse sinä nopsanella, taivas on niin tumma ja kotia on pitkä. Ai helveti!